Elämä on täynnä vaikeita päätöksiä. Esim. Tälle lomalla varmaan moni miettii, että nukkuisiko sitä vielä hetken aikaa vai pitäisikö nousta jo ylös. Ja tänään me tehdään just niitä vaikeita valintoja. Me palataan Would You Rather -nimistä peliä. Mä tein tästä yhden videon joskus kuukausi sitten. Onks ideat lopussa? No ei itse asiassa, mutta halusin kuitenkin kokeilla tätä uudestaan, kun moni tykkäsi sitä ekasta videosta. Jos tikkaat tästä, niin pistä peukku, murskaa se tykkäysnapula. Saadaanko vähintään 15 tykkäystä? Se on aika iso targetti, mutta kokeillaan ja tilaa esimerkiksi kanava, jos olet vielä uusi täällä. 75 meni rikki, kiitos kaikille siitä. Ja tosissaan, jos sulla on mielessä joku peli, mistä sä haluat, että mä tekisin video, pistä sen pelin nimi tonne kommenttiin, mutta yksi sääntö, sen pelin nimi ei saa alkaa F-llä. Tietää minkä takia. Ja siis ei mitään niinku liian sellaisia niinku, tryhard-pelejä, vaan sellaisia niinku chillejä, niinku 1-2 video per peli maksimissaan mielellään. Et hei, tää on erittäin simppeli peli. Tässä on niinku 2 vaihtoehtoa, niistä valitaan jompikumpi, kyllä te tiedätte tätä hommaa, eli lähdetään liikkeelle. Eli ihan eka kysymys menee näin. Ottaisinko mä mieluummin mun koko loppuelämäni $5 per päivä vai saisin nyt heti $50,000? Ja jos mietitään tätä järjellä, niin mun odotettu elinikä varmaan joku noin 80 vuotta arviota heittäisin. Niin jos laskee niinku silleen, että joka päivä saisi niinku vitosen, niin se olisi enemmän kuin toi 50,000, joo. Jos niinku näin kävisi, mä olisin noin 80-vuotiaaksi. Mutta, tässä on se mutta, se 50,000 tulisi just nyt heti, jos mä investoisin sen, niin mä voisin niinku antaa korolta korolle -efektiin vaikuttaa, että jännäisin ehkä enemmän kuin mitä tuolla niinku vitosella per päivä niinku loppuelämäni ajan. Joten musta tuntuu, että mä ottaisin tämän 50,000 heti, investoisin sen ja ehkä tienaisin enemmän kuin mitä tuossa toisessa. Se on ehkä, mutta mä ottaisin kuitenkin tuon 50,000 heti. Kumman saattaisit pistää kommentteihin, rahat nyt ja heti vai vasta myöhemmin? Mennään me kuitenkin tuolla oikealla. Ja tää on pikkusen suositumpi vaihtoehto. Ei niinku tosi lähekkäin nää on. Ja joku ehdotti, että palaat tätä silleen niinku, että koitetaan ottaa sen suositumman vaihtoehdon. Mut mä en tiedä mikä pointti siinä on, kun niinku sitten jos niinku mun omat valinnat vaan mä vaan niinku menisin jonkun massan mukana. Ei, mä teen nää niinku omat valinnat, niin silleen miten niinku mä itse haluaisin nää valita myöskin. Sitten on mielenkiintoinen, olisiko mä mieluummin vankilassa vuoden vai eläisin niinku täysin eristyksessä vuorilla koko vuoden. Tässä on taas, mä ehkä ajattelen, että niinku liian syvällisesti, mutta tässäkin on niinku niin monta niinku eri tekijää, mitkä vaikuttaisi mun valintaan, nimittäin niinku vankilassa. Mistä mut olisi niinku tuomittu, että olisi mä jossain niinku chillissä vankilassa Suomessa, missä ei olisi niin kovinkaan rankkaa välttämättä. Toki siis en halua vähätellä vankilaa, mutta siis niinku on eri asteisia vankiloita, niinku, ne jotka on pikkurikossa jäänyt kiinni ja ne jotka on niinku isommista, niin ne on erityyppisissä paikoissa yleisesti. Sekin vaikuttaisi siihen. Ja sama vuorilla, niin, kuinka korkealla, millä vuorella, onko siellä kylmä, yleisesti on. Ehkä jopa mieluummin vankila, mutta se riippuu. Jos semmonen kohtuu lepposa vankila, missä ei niinku tarvis pelätä tavallaan henkensä puolesta, niin mä ottaisin enemmän sen vankila jopa ehkä, koska vuoret, no kun tää on niinku niin semmonen, tähän vaikuttaa niinku moni tekijä. Mä menen kuitenkin vankilalla, ja enemmistö menee kuitenkin enemmän vuorille, mutta kun en mä tiedä, mitä mä tekisin niinku vuorella koko vuoden. Ja jatketaan samalla teemalla, eli taas olisinko mä niinku jossain vai jossain, eli joko mä olisin vuoden yksin syvällä meressä sukellusveneessä, tai sitten viettäisin vuoden yksin avaruusasemalla. Molemmat olisi tosi ikäviä juttuja, mutta samaan aikaan niinku melkoisia kokemuksia, siis niinku hetken aikaa olisi siistiä olla jommaskummassa noista, mutta koko vuosi yksin. En haluaisi kuitenkaan, mutta kumpi? Jompikumpi pitää valita. Avaruusasema kyllä kuulostaa mielenkiintoista. Niin kuulostaa kyllä niinku joku sukellusvenekki. Mä kyllä tykkään niin paljon merestä silleen, tämmöstä niinku mielenkiintoinen, että mä menen enemmän, mua kiinnostaa niinku meret enemmän kuin avaruus, että mä menen sen takia tonne sukellusveneeseen, kumpaakaan ei haluaisi, mutta ja taas, mä oon ollut tämmössä kaikissa niinku vähemmistössä, okei, no ei se mitään, ei se mitään. Olisinko mä mieluummin koko ajan nälissään mun loppuelämäni ajan, vai olisin ylipainoinen? Musta helppo, ylipainoinen, helposti, et en mä halua koko ajan niinku nälissäänkään, että koko ajan niinku maha kurnii ja tälleen. Et ei mua niinku pieni ylipaino, että jos mä itseasiassa olin ylipainoinen vielä, no sit on aikaa joku vajaa vuosi. Sitten mä laihduin 30 kiloa tosi nopeeseen aikaan, liian nopeeseen aikaan, mutta joka tapauksessa mieluummin ylipainoinen, kun olisin koko ajan nälissään. Ja nyt mä olin enemmistössä, vihdoinkin. En paljon, niinku aika tasan tääkin meni, mutta kuitenkin. 53% valitsi ton ylipainon. Voittaisinko mä mieluummin lotossa vai eläisin tuplasti pidempään? No kuinka pitkään mä elän nytkin, en mä tiedä, niinku kysymysmerkki, tuplasti joku X, jota kukaan ei tiedä ratkaisua siihen, ja onneksi ei tiedä, en mä niinku haluaisiko tietää kuinka pitkään mä elän, se veisi niinku oikein niinku suolan elämää, että jos niinku tietäis, että niinku sä kuolet just tänä päivänä, se ei olisi niinku kiva tietää todellakaan, mutta ehkä enemmän lottovoitto, koska tää on niin random jotenkin, niin mä ottaisin mielellään lottovoitto, tai kuinka iso, joku $5 lottovoitto, semmonen pikkunen yksi osuma tyyli, ehkä ei sitä nyt, mut otetaan toi lottovoitto, oletan kuitenkin tässä, että se on kuitenkin pikkusen isompi kuin mikään 10 tai 20. Ja taas enemmistöön kuuluu, reilu 1 000 000 valitsi ton lottovoiton, ja
581 000 sitten eläisi mieluummin tuplasti pidempään. Lopettaisinko mä mieluummin suihkussa käymisen vai hampaitten harjaamisen? Aika mielenkiintoinen, että niinku suihku on kyllä mulle niinku tärkeä, että jos mä pääsen päivään suihkuun, jotenkin tulee tosi niinku nihkeä fiilis, että niinku, niin, mutta sitten taas niinku terveyden kannalta ehkä toi hampaitten harjaus olisi huonompi, että jos sen lopettaisi, koska ei nyt semmonen parin päivän tai viikon suihkutauko vaikuta terveyteen hirveästi, mutta sitten hajua kyllä alkaa erittyä, mutta ei se silleen niinku hetkeen kuitenkaan, että terveyden kannalta niinku toi hampaitten harjaus olisi kyllä tärkeämpä vaikka siinä, mutta suihku on mulle jotenkin silti tärkeämpi, joo, mä otan silti mä lopettaisin suihkuskäymisen. Tekee kyllä pahaa edes sanoa noin, mutta tää olisi kyllä niinku pidemmällä aikavälillä niinku katastrofi. Olisinko mä mieluummin loistava laulaja vaiko huippukirjoittaja? No siis, mähän oon jo toi huippulaulaja. Ukko Noa oli kunnon mies. Ja se loppui siihen. Ei mut siis, mä ottaisin enemmän ton kirjoitustaidon, niinku, että olisin niinku huippukirjoittaja. Jotenkin ei mua laulaminen kiinnosta. Tai siis, no joo, mennään tolla. Ja kun mä veikkasinkin, että kuuluu vähemmistöön, mutta silti mä otan enemmän tän niinku kirjoitustaidon. Tai osaan mä totta kai kirjoittaa, mutta siis niinku sille tosi niinku huippukirjoittaja, kirjailija ehkä siinä tapauksessa myöskin. Vierailisinko mä mieluummin Tylypahkassa vaiko Narniassa? Kumpi on teidän vastaus? Pistäkää te kommenttia. Tää on mielenkiintoinen. Mä tykkään molemmista niinku Potterista ja Narniasta niinku elokuvina. Varsinkin nuorempana katsoin molempia, mutta kyllä kuitenkin Potter oli lähempänä sydäntä aina. Ja Tylypahka, miettikää nyt kuinka siisti paikka se on. Niinku Narnia on sekin kyllä siisti. Mut jotenkin Narnia on pelottavampi, tai sieltä on niitä ihme örkkejä kaikkee. Sitten taas Narnian olisi kiva niinku mennä silleen jonkun vaatekaapin kautta, mut sitten taas Tylypahkaan. Kyllä se Tylypahka pitää olla, totta kai. Joo, mennään sillä ja enemmistöön myöskin kuulutaan. Osaisinko mä mieluummin puhua vaan englantia, vaiko kaikkia muita kieliä, mutta en englantia? Tai itseasiassa yllättävänkin paha sinänsä. Nimittäin englantia on kyllä niin tärkeetä nykyään. Mä katson englanninkielisiä videoita, luen englanninkielisiä juttuja. Tääkin on englanniksi, tää koko testikin. Se englanti on vaan niin tärkeetä, että se on melkein kuin toinen kieli. Ruotsi, en mä ruotsia puhu kunnolla. Totta kai mä oon niin lukion käynyt ja niin kouluja käynyt, että kyllä mä ruotsia vähän osaa ja on kirjoittanut niin ruotsin, mutta lukiossa siis, mutta en mä puhu sitä kovinkaan hyvin. Että kyllä niin englanti on mun toistaiseksi vahvin kieli heti suomen jälkeen, totta kai. Mut silti kaikki muut kielet, niinku totta kai suomi on tärkeetä. Osaisin puhua myöskin ruotsia, jos niinku ottaisin tän vaihtoehdon, sekä kiinaa, se olisi siistiä, espanjaa. Kyllä se on pakko olla tää kaikkia muita kieliä, vaikka englanti on totta kai mun mielestä niinku, tai se on niinku tosi tärkeä kieli ja muutenkin, mutta kaikki muut kielet, onhan se nyt niin iso juttu, avasi niinku niin paljon uusia ovia, että pakko se on olla tämä vaihtoehto. Ja pikkusen enemmistö, tää oli aika muuten tasa myöskin, mutta kyllä, miettikää, osaisi puhua kaikkia muita kieliä paitsi englantia. Vitsit, se olisi siistiä. Eläisinkö mä mieluummin menneisyydessä vai tulevaisuudessa? Mä haluan elää nykyisyydessä. Mä painan tosta keskeltä ja se on niinku nykyisyys. Come on, ei se toimi. Ei se joku, tää on skämmi tää testi. Ei mut siis, tää on kans niinku tämmönen niin semmonen laaja kysymys, niinku tosi vaikea vastata. Mutta ainakin tällä hetkellä kyllä toi tulevaisuus houkuttaa enemmän. Et menneisyys, en mä halua uutta tai sitä samaa elää uudestaan. Et kyllä mennään tulevaisuudella, tulevaisuus on kirkkaana edessä. Ainakin nyt kun mä näen tossa ton kuvausvalon, niin kirkkaalta näyttää. Eli mennään tulevaisuuden kanssa ja se on myöskin reilusti enemmistö. Jos mä pysyisin tietyn ikäisen koko loppuelämäni, olisiko mä mieluummin 21 vai 10? Ja mikä on fun fact, niin mä oon nyt tällä hetkellä 10, joten niinku silleen osuva. Ei, mä oon 21, jos joku ei tiennyt. Joten silleen niinku mun on helppo sanoa tähän vastaus, ja se on kyllä 21. Et kun mä olin 10, olihan siinä siistit jutut, niinku oli nuorempi, oli ala-asteella, oli kaikki oli chille, elämä oli helppoa. Ei tarvinnut murehtia mistään vuokrasta tai niinku laskuista tai mistään oikeastaan. Okei, mä nytkään liikaa murehdin, mutta siis silleen kuitenkin täytyy niinku huolehtia näistä jutuista. Mä sain 10-vuotiaana mun ekan kunnon koneen, mä muistan synttärilahjaksi ja tälleen. Mut 21 silti on se kyllä mukavempaa silti. Näin niinku, joo, jos niinku koko elämä pitäisi olla yhden niinku, tai tietyssä seissä säilyä, niin kyllä se 21 on meikäläisen vaihtoehto. Helppo nakki, ja se on myöskin enemmistön mielipide. Söisinkö mä mieluummin madon suoraan maasta poimittuna, vaiko nappaisin niinku kärpäsen ilmasta, söisin sen elävältä? En mä halua kumpaakaan. Ei kiitos, mä lopetan tähän, se on moro. Ei mut siis, no mato, ei kiitos. Ennemmin kärpänen jopa periaatteessa. Se on pienempi ehkä lähtö, no riippuu madosta ja riippuu kärpäsestä, mutta mennään kuitenkin tänään kärpäsellä. Otetaan vielä yksi
Tämä on seuraava niin kuin päivän vika, ja tässä Kärpänen oli myöskin enemmistöön kuuluva. Eli tästä lähtee vielä yksi valinta tänään tehtävänä. Ja se menee näin, elikkä nukkuisinko mä mieluummin solariumissa, eikö solarium kaiket jo toi tanning bed, näin mä ainakin löysin googlettamalla, niin kuukauden vaiko pienessä matkalaukussa, ja myöskin kuukauden, ja no, pari juttua, solarium, olisiko se päällä? Jos se ei olisi, niin mä voisin nukkua siellä hyvinkin. Jos se olisi päällä, niin en mä siellä niinku nukkua silleen pidemmän aikaa. Mutta jos se olisi päällä, niin siellä vaan niinku loikoilisin. Pieni matkalaukku, kuinka pieni? En tiedä, mä valitsen tämän solariumin tällä kertaa, sovitat sen jo niinku päällä tällä kertaa. Ja se kuuluu vähemmistä, mutta ihan sama. Tässä oli kuitenkin tällä kertaa Would You Rather-peli. Oli mielenkiintoisia valintoja ja näin pois. Jos pidit tästä videosta, droppaa se peukku pystyyn ylöspäin ja tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videon. Lopetetaan tää huppu päässä ja se ois moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some fucking average Joe.